Miika, muutaman vuoden tauon jälkeen paluu tänne F-sarjaan. Kyllä, näin tehdään. Kokeillaan taas, että miltä tää tuntuu. Miltäs tuntuu tänne kauden avauskisan lähteä? Harjoittelukisat on varmasti jäänyt vähin. Todella vähin se on. Hiukan kotona testattiin, että kaikki pelaa, niin ei se muuta kuin ykköselle vaan ja kyllä se siitä lähtee. Tänään ei taida noita penkkoja nojattavaksi olla. Ei oo kyllä varmaan. Mitä sieltä vähän jotain tietoa tullut, niin ei oo kyllä penkkaa ja me ei päälle näitä aika hiakalla ajetaankin meidän numerolla. Mitenkä renkaat mahtavat kestää? No kyllä ne varmaan aika sököksi menee, mutta ei se auta. Sinne vaan. Onnea matkaan. Kiitos. Miika, kolme pätkää selvitetty ja auto näyttää ainakin päällisin puolin ehjältä. Joo, auto on ehjä ja kaikki pelaa hienosti. Nyt on ollut ilo tulla. Tänään on mennyt tosi hyvin. Mitenkäs kelin puolesta sitä hieman etukäteen aprikoitiin, että miten renkaat kestää ja miten ne kestivät? No yllättävän hyvin. Tosi hyvin kesti ainakin meiltä. Me ollaan vissiin sen verran hiljaa tultu sitten, mutta kyllä ei meillä ollut niinku renkaan kanssa mitään murretta. On siellä iso kive niinku on kaivautunut esille, että ei voi niinku kunnon talvirallista puhua, mutta ei mitään murhetta. Eli hiekalla vedetään? Hiekalla vedetään ja näillä mennään. Mitenkäs kolmas erikoiskokeilla oli hieman paikan tynkääkin, löytyykös paikka? Kyllä se sieltä löytyy, se oli siellä puolen välin jälkeen. Ei siellä yksi olisi tarvinnut olla, jos sinne olisi jäänyt. Nostoapuja olisi löytynyt? Nostoapuja oli ja mun mielestä oli tielläkin jotain maskin kappaleita, joku oli vähän poistunut ilmeisesti. Kolme pätkää metsässä ja sitten tuo yleisö EK, millä mielellä sinne mennään? Hyvillä mielellä. Mennään sinne pyörimään. Ei me oteta siitä ressiä. Onnea matka. Kiitos. Kopalainen 5.8 sekunnin päästä Rauno Palasesta, joten
siellä aiheiden yleiskilpailupuolissa tullaan vielä ratkaisemaan täällä radalla. Kun kilpailu mahdollistaa numero 32. Ja hän on siis Opelle kuljettaja, Opelle kadet kesillä, saapuu sitten maaliin Petteri Paavilainen. 36 numerolla Tommi Harju valkeana tulemaan estraadille ja astumaan esiin. Senioriluokan tilanteet ennen tätä päättävää erikoiskoetta oli siis se, että yleisfirmalla josta paikkaa pitää Kari Kyllölä, joka voi seuraamaan lähtövuorossa. Ja hänen perässään Juha Paavilainen on sekuntia, mutta Petteri Paavilainen 3 sekunnin päästä Lasse Hirvijärvestä, joten siellä podiumitaistelu tulee.